Let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. Hola, meikäläisen nimi on Jon Uloks ja tervetuloa uuteen videon pariin. Tykkää tästä videosta, jos pidät tuhmista vitseistä. Eli tänään luetaan Pikkukalle tuhmat vitsit. Olen kyllästynyt katsomaan, kuinka koko ajan kiusat minun kissaani, Liisa sanoi Kallelle. Seuraavalla kerralla teen sinulle ihan samalla lailla kuin sinä teet kissalle. Jos sinä nipistät kissaa, minä nipistän sinua yhtä lujaa. Jos sinä vetät sitä korvasta, minä vetän sitä sinua korvasta. Mitä sinä muuten nyt teet? Rupea vetämään kissaa hännästä. Ihmisellä on hännä. Pikku Kalle oli sairastunut paha hinku yskään. Liisa tuli katsomaan ystävänsä, joka kävi välittömästi hänen käsiksi. No mutta Kalle, sinähän alat olla parainemaan päin, Liisa totesi Kalle jatkaessa kopeloitiaan. Joo, yskä lähti, mutta hinku jäi. Onpa sinua paha munsa, Pentti. Ei se mikä ihme ole, kun melkein joka yö joutuu nousemaan lämpimästä vuoteesta ja lähtemään kotiin. Vanha piika meni viinakauppaan ja halusi tietää viineistä, tuleeko sen lihan vai kalan kanssa. Ystävällinen alkoholimyyjä tiedusteli, ei kukaan talon miehen. Äiti, mistä minä olen tullut? Pikkukalle äiti hermostui. Poikansa äkkinisesti kysymyksestä pahanpäiväisesti lopulta hänen ei auttanut muuta kuin kertoa koko totuus. Aina sukupuoliyhdynnästä alkoi lapsen syntymisen. Voi joku Pikkukalle ihmetteli. Meitä luotalo on yksi poika, jota on ollut Keravalta. Vihtori päätti kertoa Kaalepille karmean totuuden. Tiedätkö, että vaimosi pettää sinua 4 miehen kanssa? Vai niin, mutta mieluummin minä olen 80% hyvässä yrityksessä kuin 100% huonossa. Kaksi mummoa keskusteli maailman menosta. Kyllä nykynuoriso on kamalaa. Nykyään ne eivät muuta tee viikonloppuisin kuin juovat ja rakastelevat. Sano muuta, kyllä nyt olisi ihanaa olla nuori. Minkälainen mies on konsultti? En minä vaan tiedä. Konsultti on mies, joka hallitsee 150 asentoa, mutta ei tunne yhtään naista. Miksi neiti aika on neiti? En minä vaan tiedä. No, kuka nyt 10 sekunnissa mihinkään ehti? Esko Aho ja Paavo Väyrynen istui Vat Hotellin Hesperian saunassa. Tunnelma oli hieman kireänlainen, eikä sinä laukaisut etes naispuolisen selänpesijän ilman tuminen
Laudeille pesin ja alkoi puhdistaa seinällä pääministeri selkää. Ja kun työ alkoi olla loppuvaiheessa, Aho käyny naisen puolen ja käysäisi. Oo. Pesettikö te tuon väyrysen kiinni? Jokainen saa kyllä pestä itse oma väyryytensä. Pesijänär kivahti tiukasti. Miksi Sara nauroi? En minä muista, koska herra häntä koetteli. Kuka olen tuhmat vitsit, Joonas lukee. Mitä yhteistä on presidentin rouman painalla ja Suomen lipulla? Ei varmasti mitään. Onpas molemmat nousevat ja laskevat tasavalla presidentin määräyksestä. Ei tullut mitään vai? Odota nyt, kun mä vielä katon, koska mulla on tota hajataippa, niin mä en sanonut. Mitä yhteistä on kaikkialla naisilla ja useimmilla miehillä? No mitä? He ovat elämänsä aikana harrastaneet ainakin joskus naisvoimistelua. Mikä on Suomen frikkein paikkakunta? En mä osaa sanoa. Se on tietysti alahärmä. Mikähän on Suomen impotentein paikkakunta? Jaa, en minä tiedä. Se on alaveteli. Mitä eroa on rakkaudella ja herpeksellä? Paljonkin. Juu, tosiaan herpes on ikuinen. Mies ja nainen lähtivät viettämään timanttihäävyötä saman hotellin, jossa he olivat viettäneet varsinaisen häävyönsä keskeakti. Nainen huokaisi. Kultaseni, tämä on kaksin kerroin ihanampa kuin silloin alkoinaan. Kaksin kerroin. Se siellä onkin, mies mutisi nolona. Mitä yhteensä on naisella ja sano malelehteellä? Ei kai mitään. On niillä molempia paineitaan yöllä. Joo, tää oli tässä tää vitsi lukutuokio. Ruoho. Mutta joo, se on moikka moi. Kaikki mitä rakensit, kaikki mihin voi.